Suomen Yleisradio, Lontoon olympialaiset kisat ja täällä Uuno. Painin keskiraskaan sarjan loppuottelu alkoi Yrjö Saarelan näyttävällä puolinelsonilla, mutta juuri nyt tuleva vuorineuvos Werner Vekman on sanalla sanoen niskan päällä. Ja kyllä! Vekmanin niskalenkki tehoaa kuin eräät tarkat ja varmat laukaukset, jotka kajahtivat senaatin portaikossa juuri ennen edellisiä olympialaisia. Ja näin Suomen ensimmäinen olympialainen kultamitalli menee Vekmanille! Siitä sait stolupin! Kolehmainen johtaa, Ranskan Jean Bouin toisena, viiksimies kiristää tahtia, mutta Hannes kestää, ja nyt katkeaa maalinauha maailman ennätysajassa, 14.36 ja osia! Piskuinen Suomi on juostu maailman kartalle! Ludovika ja Valtteri Jakobsson tanssivat täällä Antwerpenin jäällä itsenäisen Suomen ensimmäisen olympialaisen kultamitalin. Kaarlo Koskelo, Emil Väreo, Adolf Lindfors painii kultaa! Norjalla on nelosjohto 1500 metrin kisassa, mutta Klaas Thunberg, tuo jääkenttien Paavo Nurmi, liukuu sulavasti kuin keväinen hanki, ja kyllä, hän kiilaa koko norjalaisnelikon edelle ja kultamitalille! 9 sekunnissa vie Anders Masken Carson meiltä arvokisamitalin. Painakaa tämä hetki mieleenne. Tällaista ette tule enää koskaan näkemään. Aivan tuossa Führerin silmien alla Ilmari Salminen päihittää loppukirissä Arvo Askolan ja Volmari Isohollon. Salminen tuo Suomelle vasta 16 kestävyysjuoksun kultamitalin jaossa olleista 25. Sitten maailmansodan olemme siis päästäneet 9 kultamitalia karkaamaan muille maille. Länsi-Saksan Peter Mikael Kolbe johtaa edelleen, kun kisa on enää 10 vetoa jäljellä, jos sitäkään. Karppinen saavuttaa. Meneekö ohi? Menee! Ei heittäydy, mutta voittaa! Ihmeellinen kilpailu! 3. peräkkäinen olympiakulta Pertti Karppiselle! Viimeinen yritys. Ja nyt lähtee. Tiina räjähtää vauhtiin. Ristiaskeleet ja veto. Voimakas veto. Keihäs lähtee hyvässä asennossa. Ehkä hieman liian korkealle. Ei sentään. Tulee hyvä heitto. Kaamea heitto. Pitkälle menee. Menee yli 70 metrin. Ja heitto on hyväksytty. Valkoinen lippu heilahtaa. Suomen keihäskunnia on pelastettu. Mies, joka kaatui kisan puolivälissä, voittaa olympiakultaa! Marjo Matikainen, havuja perkele! Nykäsestä kaikkien aikojen mäkihyppääjä! Sundin on yksin läpi! Ei voi olla totta! Peli on tasan 4-4! Suomea nöyryytetään jälleen kerran! Viinin tummenevassa illassa mestarien liigan voittopokaali kiertää pelaajalta toiselle. Ja vihdoin on liigan maalikuninkaan Jari Litmasen vuoro. Tommi Mäkinen joutui keskeyttämään ja odottelee nyt, että Carlos Sainz köröttelee maaliin ja pokkaa maailman mestaruuden. Mutta nyt Mäkisen puhelin soi. Hän vastaa. Kuka mahtaa soittaa? Mies näyttää hämmentyneeltä. Mäkinen selittää. Carlos Car get the fire. Hyvät kuulijat, uskokaa tai älkää, suomeksi se tarkoittaa sitä, että Mäkinen on kolminkertainen maailman mestari. Vauhtiin ei Forsbergia parane päästää. Käsittämätön on tapahtunut. Ruotsi on siirtynyt ottelussa 6-5 johtoon. Mika Häkkinen, Mika Myllylä, Teemu Selänne, Tomppa Lajunen. Forsberg vie kiekon yli siniviivan, jättää Sundinille, joka jättää kolmanteen aaltoon. Ei voi olla totta! Olympiafinaalin 3. erää on pelattu 9 sekuntia ja Ruotsi menee 3-2 johtoon. Ja sitten tulee Komarov, ja sitten tulee Aaltonen, ja sitten tulee PAM, ja sitten tulee 6-1 Suomelle! Pasila, porilaisten marssi.